Dear members of the university community, dear excellencies. Yliopiston tehtävä... Students, staff and researchers at the University of Helsinki have spent the past 2 years witnessing a genocide unfold in front of our eyes. Sä olet osallinen, vaikka sä et katso silmiin. Sulla on palestiinalaisten verta sun käsissä ja teillä jokaisella on Free, Free Palestine! Yliopiston tehtävä ei ole mukautua ajan epävarmuuksiin, vaan etsiä totuutta. Helsingin yliopiston opiskelijat olemme vaatineet, että yliopistomme tarttuisi toimeen ja katkaisi siteensä Israelin asuttajakolonialistien miehitykseen ja apartheidiin. Yliopiston tehtävä ei ole mukautua epävarmuuksiin, vaan etsiä totuutta ja luoda toivoa juuri silloin, kun sitä on vaikeinta hahmottaa. The university has continued its association with genocide. Alumneja ja yhteistyötä. Me Helsingin yliopiston opiskelijat, henkilökunta ja tutkija olemme 2 vuoden ajan todistaneet kansanmurhan tapahtumista. Kehitetään teknologiaa ja uudistetaan yhteiskuntia. The Great Hall of the University of Shame. In the United States, the government is Meidän yliopistomme, Helsingin yliopisto, on päättänyt kulkea helpompaa ja miellyttävämpää tietä. When questions of equality are censored, it is not just the We demand that our university take action and cut its ties to settler colonial occupation and apartheid. joustavat maahantulokäytännöt. Henkilökunta ja tutkijat olemme 2 vuoden ajan todistaneet kansanmurhan tapahtumista silmiemme edessä. Olemme vaatineet, että yliopistomme tarttuisi toimeen ja katkaisi siteensä Israelin asuttajan koloniaaliseen miehitykseen ja apartheidiin. Jotta ymmärtäisimme paremmin, millaisena nuoret näkevät elämänsä vuonna 2025, haluamme kuulla nuoria itseään ja oppia heiltä. Mistä he unelmoivat ja miten he suhtautuvat tulevaisuutensa